Aake Kalliala, sulla on pirun hieno kesämökki Saimaan rannalla, niin kuinka kauan sä oot omistanut ton mökin? Vuonna 1982. Silloin tämä tuli meille niin kuin perheelle. Siinä on siskolikkaa ja näin, että siitä asti tämä on ollut. Sä kerroit tuossa aikaisemmin, että se on ilmeisesti vanha postikonttori. Pitääkö paikkaansa? Joo, se on sodan aikana ollut tällainen postitoimipaikka tuolla Lapissa. Ja sitten tämä tontti oli mikkeliläisten postimiesten, niin liekko sitten sitä kautta tullut tämä hönni tänne. Se on sieltä Lapista siirretty tähän. Ja se on ihan tuollainen lautahönni, ei siellä ole mitään puruja eikä eristeitä, mutta se on kesämökki. Piste. Kyllä. Ja sitten sä oot tehnyt mittavia muutostöitä hiljattain siellä, tai laajennustöitä pikemminkin, niin kerrotko hieman niistä? No vähän terassia laitettiin, kun se oli sellainen ikkunalauta ennen, että ja hyvä, että siinä kesti kyvissä, niin laitettiin vähän siitä noita lautoja perätysten, niin nyt siinä mahtuu olemaan. Se on ilmeisesti Saimaan komeen terassi kuitenkin. No jos minulta kysytään, niin hyvä, ettei koko Etelä-Suomi. Siinä taitaa mennä Päijänne mukana. Okay. Ja tästä päästäänkin sitten luontevasti tuohon saunaan, niin sä puhuit, että se on vähintäänkin Suomen paras sauna. Pitääkö paikkaa? No se on nykyään Suomen paras, ihan ehdottomasti. Eurooppa on ehdolla. Ja se oli Saimaa, Etelä-Saimaa paras pitkään, mutta sitten se siitä lähti harpomaan hirmu askelin ja ei näköjään loppua näy. Että toi sauna, kun tänne tultiin, niin se oli ainut paikka, missä ei itkettänyt. Muuten oli niin surkeeta tämä oli niin karmeessa kunnossa tämä tontti. Kaikki ne hetekoineen, mitkä oli täällä rannat täynnä öljytynnyreitä. Tuossa oli halkopino tuossa mäellä, niin siinä oli enemmän viinapulloja kuin halkoja. Tämä oli vähän sellaisessa vissiin enempi huvikäytössä. Niin tänne ei keskitytty sillä, että olisi paikkoja laitettu kuntoon. Mutta nyt tässä saa hyysätä edelleen. Koko ajan saa koko ajan jotain touhuta. Valmistautu ikinä. Okei. Mites kova löylymies sä itse oot sitten? Kyllä tykkään. Joka ilta tuo sauna lämpiää. Ja ehkä keskiarvo 3-4 löylyt aina. Ja sit uimaa. Ja se on aika mukavaa. Noissa löylyissä. Okay. Mitkä on Suomen parhaat? Euroopan. Ehkä. Ei Suomen. Entäs tuo kylmä saunakalja, maistuuko sellainen? Aina loppu. Aina loppu. Se maistuu kyllä. No nyt rupesi suu napsamaan. Alright, mutta ei muuta kuin oikein hyvää juhannusta ja tulevaa kesää myös sulle. Joo, ja kaikille muillekin.